Innostuneelta, innostavalta, monipuoliselta, houkuttelevalta. Tosi hyvä pöhinä. Mä joudun olemaan tuossa pari tuntia pois tässä keskellä päivää, mutta tosi mukava, kun pystyy etänä katsomaan ja Twitter laulaa, niin pysyy perässä siinä, mitä täällä oli sillä aikaa agendalla. Siten, että mun kollegat, meidän porukat oli viime vuonna siellä tapahtumassa Hämeenlinnassa ja tulivat täysin intoa pursuen sieltä ja silleen, että me voitaisiin järjestää se ja sitten me todettiin, että ilman muuta me voitaisiin järjestää, että yhtään ei oikein tiedä mitä ollaan järjestämässä, mutta halutaan lähteä mukaan, että heittäydytään ja ehdotetaan ja kiva, että tulitte tänne. Mä odotinkin tämmöistä pöhinää ja tämmöistä niinku kauheata kuhinaa ja sitä on nimenomaan ollut koko päivä. Ja sitä, että sali on täynnä ja pursua itse asiassa lattialla näytti istuvan osa ihmisistä. Mutta sitten mä odotin myös semmoisia niinku konkreettisia keissejä, joita tuossa on mun mielestä muutamia tosi hyviä ollut. Että semmoisia niinku, myös niitä avoimesti niitä kompastuskiviä ja sitten niitä hyviä onnistumisia vinkkejä. Sitä mä odotin ja sitä on ollut. Yhteisöllisyys istuu meille tosi hyvin. Se on meillä osa arkipäivää, mutta sitten se on myös sellainen asia, jota meidän pitää tosi paljon kehittää. Et meillä niin koulutetaan eri alojen opiskelijoita, jotka menevät sinne yhteisölliseen työelämään. Eli meidän pitää pystyä jo tässä opiskeluaikana tarjoamaan opiskelijoille sellaisia tehtäviä, että tehdään asioita niin yhdessä yhteisöllisesti, yhdessä kehittäen, tietämättä ehkä lopputuloksista mitään, vaan lähtien siihen. Ja se on meillä, me halutaan sellaista toimintakulttuuria viljellä vielä nykyistä enemmän, ja siksikin tähän tapahtumaan heittäytyminen tässä mukana oleva näin voimakkaasti niin osui meille kuin nenäpäähän. Et ihan hirmu hyvin. Se on ihan yksi meidän perus lähtökohdista arjessa. LAMKissa me kehitetään, LAMKia kehitetään nyt nimenomaan siihen yhteisölliseen tekemisen suuntaan. Et me rakennetaan meille isoa uutta kampusta tuonne Niemeen ja toisaalta tämä Fellman, jossa Seeman tänään on meidän toinen kampus. Ja tämän talon tavoite on tulevaisuudessa olla nimenomaan tämmöinen sharing eli jakamisen talo. Eli eri toimijat, tämä on avoin eri toimijoille, jotka saa tulla tänne niin meidän opiskelijat kuin ulkopuolisetkin jakamaan ja kertomaan omaa asiansa ja agendaansa. Ja siksi tämä Seeman on yksi hirveän hyvä toimintatapa, hirveän hyvä päivä meille opetella ja opiskella ja olla mukana tekemässä sitä tulevaisuuden toimintakulttuuria, mitä me kaiken kaikkiaan tavoitellaan.